Poliisi pidätti tänään iltapäivällä joukon pasaisteja Helsingin kaivopuistossa. Poliisi uskoo ryhmän yrittäneen joukkolentoa Kyöpelivuorelle. Suurpidätyksestä raportoi Markku Karjalainen. Poliisi pidätti tänään iltapäivällä Helsingin kaivopuistossa yhteensä 16 pasaistia, joiden ilmeinen tarkoitus oli suorittaa lahkonsa johtajan ylityksestä joukkolento luudilla Kyöpelinvuorelle. Nimettömän vihjeen ansiosta poliisi ehti pidättää kaikki lahkolaiset juuri ennen aiottua lentoa. Lahkon johtajaa ei pidätyspaikalta tosin tavattu. Suoraan toimintaan uskovat pasaistit eivät ole ensimmäistä kertaa uutisotsikoissa. Tämä lahko, jonka uskomuksen mukaan ihminen on alkujaan muna, levitti huhtikuussa 1995 useita satoja tyynyn alle piilotettuja suklaamunia lukuisiin metrovaunuihin, aiheuttaen kymmeniä vakavia sokerihumalakohtauksia. Pasaistit kuitenkin kiistävät kohdaltaan kaikenlaisen uskonnollisuuden ja vakuuttavat olevansa vain vapaaehtoisjäseniään kurssittava opiston kaltainen yhteisö. Positiivisen antautumisen kautta oikealla ruokavaliolla me saavutetaan tila, jota kirja kuvaa. En tiedä näinkö mä unta vai kahmenko mä lunta. On mahtava meininki meneillään. Antakaa mun kuulla! Virva Varvon! Virva Varvon! Vuodeksi terveen! Vuodeksi terveen! Tulevaks vuodeksi! Tulevaks vuodeksi! Lupaaks se muna vai kana? Kana! Kurssituksestahan se kaikki alkaa, mutta sitten se totaalisesti muuttuu. Tehdään tipuriittejä. On kanakävelyä, kotkutusta ja näitä. Ihan täynnä munia! Se on täynnä munia ja siellä on jyviä maassa. Me pitää kaikki syödä heitä. Mämmipaastoa. Monta viikkoa pelkkää mämmiä. Virpomista, mämmiä ja sitten taas virpomista. Se on se, mitä ei monien vatsa kestä ja ne putoo. Mut muut kyllä jatkaa sitten ylemmille tasoille. Kuka haluu todistaa? Nuoren miehen työmaat näin pöydässä pienen kahvilla. Ja syystä jopa työläin sai auto suklaaksi näin. Kolmannella, eli jalostautumistasolla, ravinto on pelkkää pasaa ja kuivattua mämmiä. Ja tää on sit se, mihin monet jää kiinni. Tuokkonen tuokkosen perään. Pakko saada mämmiä heti aamusta. Ei pysty ajattelemaan. Ei pääse edes sängystä ylös. Neljännellä tasolla, joka sitten oli viimeinen taso, me sanottiin sitä lentotasoksi, niin oli tarkoitus tehdä loppulento Kyöpelivuorelle. Siinä vaiheessa mä heräsin ja tajusin tämän homman vaarallisuuden, koska ei kukaan palannut näiltä lennoilta takaisin. Koko Kyöpelivuori on ihan huuhaata. Ihmiset lenteli minne sattui. Alkoi tapahtua onnettomuuksia ja mä tajusin, että se oli vain keino, millä päästiin eroon näistä loppuun pumpatuista ihmisistä.